se on? Tyttöystävä on siellä vessahommissa. Laittaa muovipussia vessan pönttöön ja koira haluaa ulos. Just kävi. Ollaan tässä taas uudessa puskaparkissa. Mä oon nyt löytänyt Varsovasta, mulla on ollutkin tää muutamia hyviä puskaparkkeja, mutta mä oon nyt löytänyt useamman hyvän puskaparkin tässä. Tää on niinku Varsovan länsipuolella on sellainen iso toi luonnonpuisto, metsä nimeltä Kampinoski. Kampinoski Natural Forest. Ja siellä on tosiaan tämä museokin, tämä sotamuseo, ja sehän on siis tämä historiasta kuuluisa, surullisen kuuluisa Kampinoskin metsä, jossa on tapettu puolalaisia vastarintaliikkeen immeisiä toisessa maailmansodassa saksalaisten toimesta. Mutta tämä on siis, olisiko tämä jopa 50 kilometriä pitkä tämä metsä. Ja sellaista todella kaunista metsää. Niin tässä Varsovan ja tämän metsän välissä, tässä on paljon näitä tällaisia hiekkaparkkeja tässä mettän reunalla, mistä lähtee näitä niin kuin kävelypolkuja tonne mettään, koska toi mettä on täynnä noita kävelyreittejä. Todella nättejä paikkoja, että sinne kannattaa ihan ehdottomasti mennä. Ja täällä on sitten näitä hiekkaparkkeja, kun siinä ihmiset parkkeeraa autonsa ja lähtee käppäille, niin täällä on tosi hyviä parkkeja tässä. Ja tää on muutama kilometri niin kuin Varsovan keskustasta kuitenkin. Ja tässä on myöskin niin hyviä kauppoja, siis ihan perusruokakauppoja, niin tässä lähellä. Tuossa on iso Auchan, Vomiankin Auchan on tuossa ihan 2 kilometrin päässä. Sitten tuossa alle, siis joku 500 metrin päässä on Biedronka. Ja siitä pikkusen eteenpäin on vielä pienempi Nettokauppa. Tässä on kyllä niinku kauppojakin ihan silleen, että ei tarvitse tonne keskustan puolelle mennä ollenkaan. Että silleen tosi hyvää seutuu puskailla. Ja nyt on lauantai. Mä kävin tuossa rengasliikkeessä, sellaisessa pienessä rengasliikkeessä, joka on myöskin tässä ihan 2 kilometrin päässä. Ei tarvitse keskustan suuntaan, mutta ei tarvitse keskustaan mennä. Niin rengasliike, kun mulla on tässä Ivekossa nyt huomasin, että jokaisessa renkaassa on pikkusen kudosvaurioita. Menin ja varasin maanantaille ajan. Kello 12 on renkaiden vaihto. 6 uutta rengasta. Takana on siis tuplarenkaat. 195 75 16 C. Niin hintaa tulee töineen 1500 złotia. Se on tällä kurssilla 348 euroa. Eli 350 euroa, 6 kesärengasta, C-rengasta töineen alle laitettuna. Ei ole paha. En nyt odota tietenkään, että renkaat on mitään premium-luokan superrenkaita. Mutta ei tässä nyt mitään premium-luokan superrenkaita ole nytkään alla. Mutta toivotaan, että ne nyt sitten kestäisi edes. Että jos ne nyt tämän talven yli kestäisi, niin se olisi niin kuin pääasia. Sen enempää niiden ei mun puolesta tarvitse edes kestää, kunhan ne tämän reissun kestää. Niin katsotaan sitten, miten noille värinöille käy. Se värinä nyt ei ole mun mielestä mitään rengasvärinää varsinaisesti, mutta voihan se olla, eihän sitä koskaan tiedä. Hei, kertokaas joku. Mitä nämä ötökät on? Näitä on täällä Varsovassa tullut ihan älyttömästi. Niitä on tossa kattoikkun. Näkyyköhän? Saankohan mä mitenkään? No tossa. Tollasia. Tossa on koivunlehti. Niinku koko
antamassa vähän koko näköä, että minkä kokoinen se on tuollainen koivunlehen kokoinen, aika iso öttiäinen. Niitä oli parhaimmillaan 12 tuossa kattoikkunan verkossa eilen illalla. Mitäs noi on? Kommentoikaa alle, kuka tietää mitä noi on. Ihan harmittomiahan noi on, todennäköisesti, mutta olisi vaan mielenkiintoista tietää mitä noi on. Ja ne lutikoita ne ei oo kai. Nyt tehdään thaimaalaista ruokaa. Ja jos sä haluat oppia, miten tehdään thaimaalaista ruokaa, se on itse asiassa yllättävän helppoa, niin katso tämä video. Riisinä. Mä käytän itse aina basmati-riisiä, koska se on mun mielestä ehdottomasti parhaimman makusta. Siinä on sellainen kukkainen maku. Taimaalaiset käyttää jasminriisiä. Intiassa käytetään basmati-riisiä. Mä käytän basmati-riisiä, sä voit käyttää mitä riisiä sä haluat. Kun taimaalaista ruokaa tehdään, niin oikeastaan kaikki taimaalaiset ruuat aloitetaan samalla tavalla. Pannulle laitetaan öljyä. Mä käytän kaikissa aasialaisissa ruuissa aina raffinoimatonta luomukylmäpuristettua kookosöljyä. Se on paras paistorasva tai yksi parhaista. Ja mun mielestä paras tämmöiseen aasialaistyyppiseen ruokaan, koska siitä saattaa tulla pikkusen sellaista hyvää kookoksen makuakin siihen, joka ei yhtään haittaa näissä aasialaisissa ruuissa. Sitten kun siihen pannulle laitetaan se öljy, sitten sinne laitetaan ravit chilejä. Näitä löytyy ainakin Prismoista useimmiten. Ne on pieniä, punaisia, tulisia chilejä. Erittäin hyvän makuisia ja mun ehdottomasti lempparit chilejä. Sitten chilien kanssa sinne laitetaan maun mukaan valkosipulia, muutama kynsi valkosipulia hienonnettuna. Eli siellä öljyssä paistetaan chili ja valkosipuli keskenään. Pikkusen aikaa pyöritellään, että noi aromit irtoaa. Nyt kun tehdään ruoka, niin nämä kasvikset sun muut, niin mitä mä käytän, niin ne ei ole nyt tärkeitä tässä ohjeessa. Tähän käy ihan mitkä kasvikset vaan, ja tähän voi myös lisätä lihaa. Tässä versiossa nyt tänään ei ole lihaa, mutta jos sinne tulisi lihaa, niin mä paistasin ne lihat tossa heti sitten, kun se valkosipuli ja chili on pyöräytetty siinä öljyssä. Sen jälkeen mä lisäisin lihat ja sen jälkeen vasta kasvikset. Mutta nyt kun ei lihaa tuu, niin mä lisään sinne suoraan ne kasvikset sitten. Tänään meillä kasviksina on porkkana, sipali ja parsakaali. Olikohan muuta? Ei tainnut muuta olla. Joo, ei muuta. Ja sitten mausteet, mitä tässä on pakko olla. Tähän ei tule koskaan mitään muuta kuin 3 maustetta. Tai no koskaan ja koskaan. Useimmiten ei. En ole käyttänyt ikinä mitään muita. Mitään niinku suolaa tai pippuria. Varsinkaan suolaa ei tarvi, koska näissä mausteissa on suolaa. Soijakastike. Ihan peruskikkomani menee. Fish sauce, eli kalakastike. Tää on sit sellainen, että vaikka tää haisee aivan kuolemalle, tätä ei kannata haistella eikä mietiskellä sen enempää. Laitat vaan ohjeen mukaan. Mä kerron sitten ohjeet. Ja sitten 3. soossi on osterikastike, oyster sauce. Ja näitä kaikkia 3 soossia löytyy ihan Prismoista, sittareista, sieltä Thai-ruoka-osastolta, missä nyt muitakin maustejuttuja, tollasia erikoisempia maustejuttuja myydään. Sieltä löytyy. Ja soijaahan nyt löytyy tietysti joka kaupasta. Sitten lisänä, ei pakollisena mitenkään, mutta yleensä sitruunaa tai limeä. Ja mulla on tässä nyt, ostin ihan tämmösen purkki limetiivisteen. Tää on kätevä sitten lisäillä aina ruuan lopussa. Mut nyt aletaan kokkailemaan. Kookosöljyä kuumalle teräspannulle. Sitten sinne heitetään valkosipuli ja chili.
Ja sitten ihan nopsaan vaan pyöritellään sen verran, että alkaa aivastuttaa tää chili. Sitten tietää, että siitä on alkanut aromit irtoilee tonne öljyn sekaan hyvin. Ei kuitenkaan polteta tot valkosipulia. Sitten tässä mulla on pilkottuna kaikki, mitä tarvitaan. Laitetaan sinne ensin noin sipulit ja porkkanat, koska ne kypsyy kauiten. Mä jätin ton sipulin tommoseks aika reilun kokoiseksi siivuksi. Se saa olla tollasta vähän reilumpaa. Alkaa vähän chilit yskittää täällä jo. Pakko oli avata ovea. Ei tää pysty hengittämään, kun tot chili tulee. Tänne voi tässä vaiheessa heittää vähän vettä. Me saadaan vähän ikään kuin kiehautettua toi ruoka tosta. Kypsyy noi porkkanat vähän paremmin tossa vesihöyryssä. Taimaalaista ruokaahan ei niin kuin liikaa kypsennetä, vaan ne kasvikset saa vähän jäähäkkiä semmoiseksi niin kuin rapsakan raaaksi. Et suomalainen sanoisi, että ihan raakaa. Ei niitä pidä yli keitellä ja ylipaistella noit vihanneksia, niistä vaan katoaa kaikki ravinteet. Sitten heitetään vaan parsakaalit sinne sekaan. Ja ne mausteet, mistä mä puhuin tossa aiemmin, niin ne lisätään sitten tässä ihan lopussa. Mä laitan ihan ensin soijasoosin sinne. Ja sitten mä laitan osterikastikkeen sinne. Tää on tällaista vähän paksumpaa, siirappimaisempaa. Mä vähän sekoittelen niitä tässä vaiheessa. Ja sitten tulee tää järkyttävän hajunen kalakastike. Mutta nyt on semmonen juttu, että tää on teidän pakko laittaa, jos te meinaatte thairuokaa tehdä, niin te ette voi skipata tätä. Vaikka tää haiseekin niin järkyttävälle, niin tää tuo niin hyvän maun. Tää on se koko homman juju tässä hommassa. Jos te tän skippaatte, niin se ei oo lähelläkään oikeanlaista. Sit voitte unohtaa, älkää tehkää mieluummin hernekeittoa sitten, mutta jos työ tän skippaatte, niin ei tuu mitään. Ja ihan rohkeasti vaan, vaikka se hirveältä haiseekin, mutta ihan rohkeasti vaan sinne. Minä lupaan, että se työ tykkäätte siitä. Ja sitten vielä sekasin kaikki. Ja sitten loppusilaus. Se mikä niinku tuo sen loppuraikkauden tuohon, kun tuossa on tuota tunkkasta kalakastiketta, niin sitruuna tai lime. Suosittelen limeä, limessä on kuitenkin vähän enemmän makua. Sitruunakin on aivan yhtä hyvä. Sinne. Ja noin, thairuoka on valmis. Se ei sen kummempaa tarvitse. Tää on oikeasti tosi helppoa. Tässä ei tarvita mitään niinku tekniikoita tai mitään. Oikeat soossit vaan ja chili ja valkosipuli siellä öljyssä ensin. On hyvä. Täydellisen makuinen. Semmonen niinku tuinen, mutta ei kuitenkaan liian. Ja tosiaan toi on semmonen ruoka, mikä niin kuin onnistuu vielä kaiken lisäksi aina. Sä et voi mitenkään niin kuin munata oikeastaan, ellei et laita liikaa soossia ja sitten siitä tulee liian suolasta. Se saattaa mennä ylisuolaiseksi noilla soosseilla, koska nuo kaikki soossit on tosi suolaisia. Sen takia niin kuin kannattaa olla varovainen. Kun laittaa
reilusti, mutta ei liikaa. Ja jos nyt jonkun määrän haluatte noille soosseille, niin sama suhde kaikkiin soosseja. Aloittakaa siitä. Vaikka yhdelle hengelle tai 2 hengelle, jos teette, niin sanotaan, että sellainen reilu tai ruokalusikallinen jokaista soossia, noita 3 soossia. Soijaa, osterikastiketta ja kalakastiketta. 1 ruokalusikallinen jokaista. Ne voi myöskin sekoittaa jo etukäteen kuppiin ja sitten lisätä se koko sekoitus sinne. Näin on thai-ruoka tehty ja erittäin hyvä ja terveellistä. Huomenta vaan täältä Varsovasta, Varsovan kupeesta, metsän laidalta, Kampinoski metsän siimeksestä. Söin tuossa puolalaista makkaraa, paistettua makkaraslaisseja pannulla. Ja mitäs makkaraa se oli? Se oli Torunin makkaraa. Kielbasa torunska. Aika hyvä. Joo, tässä ollaan tässä Kampinoskin mettänlaidalla edelleenkin. Itse asiassa niin eihän mä kuvannutkaan eilen täältä mitään. Me vaihdettiin paikkaa vähäsen olisiko tää nyt kilometrin päässä. Tää onkin sitten, kun me lähdettiin eilen kauppaa käymään, niin huomattiin, että tässähän onkin joku tällainen metsäsiimeksessä tällainen parkkialue, ja josta lähtee kävelyreittejä tonne mettään ja muuta. Tultiin tähän, mä ajattelin, että se on ihan hiljainen paikka, niin ei mitäs vielä, tää on kaikista vilkkain paikka. Täällä on siis varmaan 50 autoa päivittäin tulee tähän aina. Ja sieltä tulee ystäväni Marko. Buongiorno. Buongiorno. Hän on italialainen, asuu Varsovassa. Olette nähnytkin mun aiemmilla videoilla. Marko vei meidät hyvään italialaiseen pizzeriaan 1 kerta tuossa pari vuotta sitten. Grazie caro, prego, buon appetito, grazie mille. Prego. Grazie. Much neck, as the same. Looks good. Buon appetito. Looks neck. Me lähdetään Markon kanssa käppäilemään tonne mettään. Se on ihan älyttömän hieno mettä tuolla noin, niin otan vähän videoa sieltä, fiilistelyvideoa teille, niin näette minkälainen paikka. Tosiaan joo, 50 autoa tänne tulee. Täällä on tosi paljon, niin tuossa lähtee jotain pyöräilijöitä, maastopyöräilijöitä, sitten lenkkeilijöitä, sitten koiran ulkoiluttajia on tosi paljon. Ja sitten perheitä tulee ihan käppäilemään. Ja tuolla on grillipaikat ja kaikki tuolla noin. Ja siis ihan 10 kilometrejä nämä kävelyreitit tuolla metässä. Todella nättiä mestaa. Ja hyviä puskaparkkeja tässä näin. Sen kun tulee tänne vaan puskaparkkeille. Tosi hyvä. Buongiorno. Attento. Oh, that was a dog shit. Yes. Me tää käppäillään metsän siimeksessä. Joo. Täällä on tällaisia todella pitkiä suoria, jossa puut kääntyy tänne. Photo here because of the light. Niin kuin näette, kuinka nätin näköistä. Ei tää nyt tähän kameraan tietysti sille oikein taltioidu, mutta siellä ne kuvailee. Potrettia ottaa. But it's too... Niilo, ei vedä. Because I have this chrome Ei vedä. option. Ei vedä. There is too much light. But I will send it to him. Because there is... I have this chrome option on. You want to take more photos with chrome? Yeah. Mitkä? Tammen terhojahan nää, eiks ne oo? Pyöreitä.
Onko? Niin joo, se on varmaan tuollainen turvannut versio. Tässä on ollut ennen pieni metsälampi ja nykyään se on nyt ollut jo muutaman vuoden kuivana kuulemma. Vissiin meni, oiskohan tuolla lähtenyt joku puro varmaan johonkin ja jotain. Marko sanoi, että ne olisi ehkä avannut jonkun padon tuolta tai jotain, että se olisi kuivunut, mutta en tiedä. En tiedä. Nätin näköinen se on varmasti ollut. Tuossa on keskellä tollanen niinku saari. Pieni saari ja tolleen noin. Niin tää mettän keskellä, kauniin mettän keskellä, niin on ollut varmaan hienon näköinen. Tästä alkoi tällainen joku kävelypolku, laudotettu kävelypolku. Onkohan tää ollut jotain suota tai jotain? Ei tää nyt ainakaan suota oo. Ihan multaa, tossa on kuivaa multaa. Tai sitten tää on joku suojeltu alue. Niin taitaa ollakin, täällä on näitä jotain kylttejä. Tossakin oli jotain perhoskylttejä ja jotain, niin tää on varmaan joku suojeltu. En tiedä, suojeltu tai ei, en tiedä. Ja ihan lämmin päivä, täällä on joku 15 astetta. So if you step, you can sink in some places. But also, this is an area where you know what is butterfly? Yeah. Yeah, they are reproducing in this area. So this area it's built like this, I was told, because this way people don't step on the butterflies, yes. So, Okay. but if you come in spring, you see quite a decent amount of butterflies here, I have to say. Joo, eli tää on niinku perhosia varten tää on. Tää on jotain suoaluetta, jossa sitten noi perhoset pesiytyy ja muuta, niin tää on rakennettu tää kävelyjuttu siksi, että ihmiset täällä sitten tallon niitä. Makes sense. Here is really nice, look. The light, Naisten alushousuja heitettiin täältä katsomusta. Ai. Joo. Hiljainen haitari muistoja vaan, pöytään soi yksinäisen. Muutoinen tässä mä istuisikaan, ellen ois muukalainen. Ystävä seuraani hetkeksi jää, vaikka oot tuntematon. Kerran mun purjeeni tummuneet nää, olleet myös valkeat on. Kotkan poiki ilman siipi, maailman tyrskyt keinuttaa. Taakse jäivät nuoruuspäivät, takaisin ei niitä saa. Laulut tuulen, noin vain kuulen, enkä tiedä. Joo, akku loppu tossa kamerasta just kesken, mutta pastaa täällä iltapalaksi. Vähän pestopastaa, punasta pestoa vedellään. Nyt meillä on lamppu asennettu tonne sängylle ja
vesitankin anturi on asennettu myös tai sähköihin laitettu, niin nyt näkee, että vesitankissa ei juurikaan ole vettä. Näytäpäs siitä kytkimestä, kun käännät toiseen suuntaan, niin noin, tulee siniset valot. Onpas huono kuvanlaatu, mutta joo. Noin. Sitten siinä on myös laturi. Tätä valoa nyt on vähän huono tää varmaan kuvata. Mutta tuossa kannassa näette, niin siinä on, no ette enää, mutta siinä on USB tuossa lampun. Tämä on tällainen lamppu, niin siinä on USB tuossa alhaalla, niin saa puhelintakin ladattua sitten täällä yön aikana. Ihan hyvä tommonen. Noi on tosi hyviä noi tommoset lamput, yövalot, missä on USB samassa, niin saa puhelimen latautumaan yöksi. Se on kätevä kyllä. Samasta sähköstä tulee, niin se on niin kätevää. No hyvää huomenta. Se olisi maanantai ja niin sieltä Rengasta liikkeestä just soitettiin ja kello on siis 7.30 aamulla. Ihmettelin kun puhelin soi ja olin täydessä unessa. Vitsi, että mitä täällä tapahtuu? Sitten me katsoin puhelinta ja joku ihme numero ja ihme nimi soittaa, kun en mä muista sitä rengasliikkeen nimeä. Sehän luki siinä, mutta en mä niinku tunnistanut sitä. No mä soitin sitten takas sille heti saman tien, kun mä huomasin, että se olikin se rengasliike, kun mä olin soittanut aiemmin siihen samaan. Tai siinä luki se sama nimi. Soitin takas. Mä ajattelin, että kun se ei puhu yhtään siis englantia, ei niinku sanaa sieltä, ei tule sanaa englantia, ei mitään. Viimeksi mä sain asian hoidettua, mä menin paikan päälle, niin siinä oli toinen asiakas, joka toimi tulkkina sitten, niin sain hoidettua sen rengasasian. Tää mun italialainen ystävä Marko, se soitti silloin ekan kerran sinne ja hoiti tätä asiaa, niin saatiin se asia vireille silloin, mutta sitten kun niitä piti soittaa uudestaan sieltä takaisin, mutta ne ei sit soittanut, niin mä menin käymään, kun se on tossa vieressä. Niin silloin sain hoidettua sen niin tulkin välityksen siinä sitten. No ne soitti nyt sitten ja mä ajattelin, että no siellä on varmaan joku tulkki, kun se soittaa mulle, niin siellä on varmaan joku tulkki siellä. No ei, siellä oli minuutin höpötti putkeen Puolaa siinä. Ja mä olin sille, että koska mä keskeytän, että English, ei mitään. Mä kokeilin tuossa Samsungin puhelimessa, siinä on joku reaaliaikainen tällainen niin puheavustin. Et siinä pitäisi joku kääntäjä niin toimia reaaliajassa, mutta se ei nyt jostain syystä alkanut toimimaan. No ei se mitään. Luurit korvaa ja no se sitten laittokin tekstiviestin heti perään, niin sain sitten sen tekstiviestin käännettyä tuolla kääntäjällä ja vastattua hänelle sitten. Niin se soittikin vaan sitä, että alunperin oli kello 12 tänään sovittu renkaanvaihto, niin se sanoi, että renkaat onkin jo siellä, että saanut ne renkaat, voikin tulla jo 8.30 tai 9. Vastasin sille sitten puolaksi, että ok, tulen kello 9. Joten nyt laitetaan tässä vähän autoa lähtökuntoon. Ja mulla kun on toi erotteleva vessa. Ja siellä on lattiassa semmonen tietokonetuuletin, joka imee ilmaa vessanpöntöstä ulos. Eli siellä on tavallaan alipaine siellä vessanpöntössä, niin se pysyy täysin hajuttomana. Se on kyllä erittäin hyvä systeemi. Se on täysin hajuton. Ei missään vaiheessa asiointia tule mitään hajuja sieltä, vaikka kuinka piereskelet menemään siellä. Niin. Mutta nyt mennään tonne rengasliikkeeseen, niin täytyy tyhjentää vessa, että se on nimittäin se vessa tuossa takarenkaan kohdalla just, että ropelli puhaltaa sinne suoraan niitten nenukkaa sitten jo aromit, jos ei tyhjennä, niin täytyy se hoitaa ihan työhyvinvoinnin kannalta. Sori tällainen väsynyt
aamun video. Teitäkin alkaa varmaan väsyttää, mutta mä lupaan piristyä tästä ihan just. No niin, täällä ollaan rengasliikkeessä. Iveco alkaa olemaan valmis. Siellä on nyt 6 uutta rengasta alla. Kyllä noi 195, 75 näyttää tuolla edessä aika pieniltä. Ne siellä kuuluu ollakin, mutta siellä on ollut 225, jotka mä sain kaverilta Jonilta ilmaisiksi aikoinaan. Niin 225 kun tottu, niin kyllähän noin 195 nyt aika rimpulalta tuolla edessä näyttää. Takana on ollutkin 195, mutta joo, olihan ne siis, nehän oli eri pari, joo, tiedetään, että näin, mutta ne nyt vaan oli eri kokoiset. Nyt on 195 jokaisessa nurkassa ja on ne kyllä rimpulan näköiset, mutta mä ajattelin, että kun 6 uutta rengasta alle laitettuna 348 € töineen, niin että sieltä tulee jotkut ihan rimpula kura halpisrenkaat, mutta noi on Michelinin Agilis renkaat, että ei ne nyt ihan paskat oo, että en mä nyt tiedä onko ne kuinka premiumiakaan, mutta kyllä mä hyväksyn noi renkaat ihan ilomielin tohon hintaan. Ei mitään, toivotaan nyt, että auto toimisi vähän paremmin ainakin ja katsotaan miten värinöille käy. Tänään lähdetään kuitenkin, nyt on maanantai, niin nyt lähdetään sitten Krakovaa kohti, Auschwitziin.